Suomalaiset jääkiekkoilijat ottivat mittaa kansainvälisistä suuruuksista ottelussa Kanada-Suomi Hesperian kentällä. 6000-päisen katsomon tyydytykseksi meikäläiset pystyivät erittäin tasaväkiseen peliin, mitä kanadalaisten niukka 5-4 voitto osoittaa. Luonnollista on, että suomalaisilla on vielä pitkä matka kärkipaikoille. Samainen Kanadan joukkue hävisi Ruotsissa molemmat ottelunsa, ja sveitsiläiset puolestaan peittosivat meikäläiset Helsingissä matkaväsyneinäkin 16-1. Joka tapauksessa jääkiekkoilijamme tarvitsevat kansainvälisiä otteluja. Aikakirjoihin on merkittävä, että he ensimmäisestä suurkoetuksestaan selvisivät kiitosta ansaitsevalla tavalla.